kolme ässää vietti vapaapäivää rannalla. Saken isä kunnosteli taas kerran venettään, joka oli alkanut vuotaa. Järvi oli tyyni ja taivaalla kellui pulleita pilviä kuin purjeita. Sakke ja Salla olivat saaneet muutaman pikkukalan. Saastamoinen torkkui ja saastamoisen hännän päässä torkkui perhonen. Olisi aika jännä, jos tässä järvessä eläisi haikaloja, Sakke sanoi ja kuvitteli koko veden täyteen hirmuisia haita. Silloin tässä ei voisi uida yhtään, Salla valitti. Olisi mukavampaa, jos olisi vaikka delfiinejä. Niiden kanssa voisi pelata vaikka vesipalloa. Jos järvessä olisi valaskala, sen mahassa voisi vaikka juosta ympyrää, saastamoinen mietti. Sakki oli vaipumaisillaan uneen, kun tunsi, että hänen ongessaan oli jotakin. Hei! Minun ongessani on kala. Sakke yritti tempoa siimaa ylös. Siellä on hirmuisen iso kala. Hän kiskoi ja veti, mutta kala ei liikahtanutkaan. Salla ja saastamoinenkin menivät katsomaan. Kolme ässää tuijotti ihmeessään tummaa veteen ja saastamoinen alkoi nuuhkia. Pohjetta nousi ylös kuplia. Tuoksuu vain vedeltä ja kaisloilta. Mut en minä osaa veden pohjasta haistaakaan mitään, saastamoinen tunnusti. Se on varmaan joku kamala vesihirviö, Sakke arveli. Tätä täytyy tutkia. Kolme ässää saa selville vettenkin salaisuudet. Sakke löysi rannalta pitkän seipän ja puristi sitä lujaa käsissään. Salla arvasi pelottamaan ja hän kyyhötti saastamoisen turvallisessa kyljessä. Mitä sinä aiot? Salla kuiskasi. Minä ajan sen hirviön liikkeelle, vaikka se olisi 10 valaskalan kokoinen. Sakke rupesi tuikkimaan seipäällä veteen. Ylös sieltä senkin möhömaha! Herätys! Kolme ässä odotti jännittyneenä, mutta mitään ei tapahtunut. Sakke rupesi haromaan pohjaa edestakaisin. Jos se suuttuu ja hyökkää päälle, Salla säikähti. Hei, nyt seipääseen tarttuu joku. Iski varmaan hampaillaan kiinni. Nostetaan se roikale ylös. Sakke kiskoi ja kiskoi, mutta otus ei liikahtanutkaan. Sallaa pelotti. Sitten saastamoinen tarttui seipäisen ja vedestä alkoi nousta jotain hyvin raskasta. Se on kamalan punainen, Sakke näki. Hirviössä on 2 suurta pyörää, Salla lisäsi. Saastamoinen nosti merkillisen saaliin laiturille. Ihan älytöntä heittää hyvä polkupyörä järveen, Salla ihmetteli. Mitä me nyt sillä tehdään? Siitä tehdään 3 ässälle virkapolkupyörä kiireellisiin hälytysajoihin, Sakke ilmoitti. Siihen tarvitaan vain uudet kumit ja hyvä soittokello ja lamppu, tuumasi saastamoinen. Thank you.
Salla ja Sakki olivat ostamassa kaupasta uutta metrimittaa, koska Saastamonen oli pureskellut unissaan vanhan mitan poikki. Saastamonen odotteli Sallaa ja Sakkia nolona kaupan edessä. Satoi niin kuin oli satanut aamusta saakka. Katso, Saastamonen, uusi mitta. Saatiin alennuksella, kun äiti on kaupassa töissä, Sakke esitteli. Apua, sateenvarjo jäi kauppaan. Salla säikähti ja syöksi Saken kanssa takaisin sisälle. Mutta varjo ei ollut metrimittahyllyn luona, eikä missään. Saken äiti oli ollut koko ajan kassassa töissä, eikä muistanut nähneensä koko varjoa. Se on varastettu, Sakke ilmoitti. 3 S:ää valmiina sateenvarjovarkaan perään. Kolme S:ää piiloutui kauppatalon nurkan taakse ja seurasi kaikkia ihmisiä, joilla oli sateenvarjo. Tuntomerkit, muisti Sakke. Nyt sanot sateenvarjon tuntomerkit. Se oli leppäkerttuvarjo, punaisia pallukoita täynnä. Se on minun syntymäpäivän lahjani ja nyt... Salla pidätteli itkua. Salapoliisit ei koskaan itke kesken tutkimusten, Sakke muistutti. Wow! Saastamonen nosti samassa kaukoputken silmilleen. Jalkakäytävää käveli ihminen, jolla oli leppäkerttuvarjo. S-kolmikko lähti epäilyttävän varjon perään. Varjoa kantoi mies, joka asteli suoraan heidän kotitaloaan kohti. Huoksuu öljylle ja tupakalle, Saastamonen nuuhki. Nyt minä yllätän sen. Sakke samassa päätti ja kipasi salamana sateenvarjomiehen perään. Seis taikka minä! Anteeksi, talon mies. Sakke hämmentyi. Minä luulin, että siellä varjonalla olisi ollut yksi minun setääni. Ei se mitään. Erehdyksiä aina sattuu. Talonmies nauroi, avasi oven ja meni sisälle taloon. 3 S:ää seisoi sateessa ja mietti. Jos se varjo ei jäänytkään sinne kauppaan, Sakke epäili. Missä kaikissa paikoissa sinä, Salla, olet käynyt tänään? Aamulla ensin hampaitten pesulla ja sitten kellarissa hakemassa mehupulloa. Sängyn alla olin isää piilossa ja sitten kävin kirjastossa lainaamassa uusia kirjoja. Hyvä johtolanka. Kirjastoon ensimmäiseksi, Sakke päätti. Varjoa ei ollut vaatenaalakossa, eikä sateenvarjohyllyllä, eikä kukkalaatikon luona. Saastamonen nuhki tarkkaan kukkia, mutta turhaan. Mitä kirjoja sinä lainasit? Sakke halusi tietää. Punahilka ja Lumikin, Salla ilmoitti. 3 S:ää satukirjaosastolle ja Sassiin, Saastamonen komensi. Saastamonen näki sen jo kaukaa. Se törrytti hyllyssä kahva näkyvissä. Eläköön, se on minun varjoni, Salla riemuitsi. Huomio! Varjo löytyi satujen joukosta, ilmoitti Sakke päämajaan. S-kolmikko kastui, mutta kadonnut varjo löytyi.